merkitsee? Paljon töitä. Paljon töitä, että jos kysyntä ja tarjonta vaan kohtaisi, niin töitä kyllä riittäisi. Kuinka paljon miehiä, kuinka paljon naisia? Naisia on kourallinen ja Miehiä loput. miehiä loput, mutta ammattiseppiä on semmoinen 80 varmaan Suomessa ja hevosia on se 60 000, että siinä nähdään, että paljon tarvitaan vielä lisää työvoimaa. Ja ammattitutkinnon suorittaneita seppiä on vasta 15, että Todella vähän. todella vähän. Kiitoksia. Kiitos. Hetken kuluttua katsotaan tämän aamun pyjamabanaanit ja 7:30 uutisten jälkeen puhutaan Venäjästä. Presidentti Mauno Koivisto lateli eilen aika kovia kommentteja naapurussuhteiden unohtamisesta, välinpitämättömyydestä. Ja tutkija Arto Luukkanen, itsekin Venäjä-asiantuntija ja aiheesta kirjoittanut Renvan instituutin tutkija, tulee keskustelemaan aiheesta. Ja ennen 8 puhutaan myös 10 käskystä. Mitä nuo Raamatun rippikoulusta tutut käskyt merkitsevät nykyaikana miehelle, mitä ne merkitsevät naiselle? Silloin vieraana muun muassa Marianne Heikkilä. Kiitoksia. Kiitos. Tarmo Lähikauppias tarjoaa pääsiäisen viettoon. Kultamokka kahvi 14,90. Taffelsnäksit 12,90. Kymppimämmi 7,90. Hartwall Pepsi ja Pepsi Max 9,90 pullo. Tervetuloa Tarmo Lähikauppaan. Kyllä onnistuu. Here's your 50 cents. Aim it over here! Well, hello, Mr. Lincoln. Cha-ching.